Mä oon Fedor Ivanov, 19 vuotta. Passari, ujo, hiljainen ehkä. En tiedä. Yritän olla hyvä jätkä, mutta en tiedä onnistuuko se. Kaksi sanaa, mitä ajattelet, Fedor Ivanov. Antako se etu- ja sukunimi? Taitava passari mun mielestä. Vähän minua pitempi ja venäläinen. Lahjakas kaveri. Nuori, mutta todella lahjakas. Huomaa, että junnuna on tehty hommia iskän kanssa. Ja se on jo niinku passarin tontilla. Tosi, sillä on aika selkeä näkemys, miten se haluaa pelata. Ja pelit, kun vähän isoneen panosta tulee ja yleisöä tulee katsomaan, niin Ivanovin poika on aika kovaa, mä veikkaan kaikissa semmoisissa peleissä. Se kun syttyy ja näin, niin sitten se on pirun kova. Ja ei anna periksi ja tykkää voittaa tosi paljon. Paras puoli ihmisenä mussa on ehkä se, että mä pyrin olla aina rehellinen. Ehkä se, että pyrin olla joukkuepelaaja. Jos muilla ei kuleeksi ihan niin hyvin peliin, niin yritän sytyttää ne ja yritän sytytä itteni siihen peliin ja saada kaikista sen parhaan mahdollisen suorituksen sillä hetkellä niin irti. Suomi vai Venäjä? No, mä sanoisin kyllä Suomi. Verkon läpi saa ehkä pikkusen nyt kuikkia ja tuuletella, koska se nyt sytyttää ehkä pelaamaan ja näin, mutta itse pyrin olla tekemättä niin, koska se sytyttää just vastustajan joukkojen pelaamaan ja se ei ole kovin hyvä juttu sitten. No mun rooli joukkojen sisällä nyt tietenkin ekan niin passari ja mä en tiedä, sellainen ehkä rauhallinen jätkä. Että meillä on aika paljon noita, jotka tykkää puhua, niin antaa niiden puhua ja mä oon sellainen rauhallinen ujo ja sitten kentällä niin mahdollisimman energinen. Mun kummiyritys tänä vuonna on Lähi-Tapiola ja mä tykkään niiden vastuullisesta toiminnasta ja ne on tosi paljon urheilussa mukana, niin se on oikein mukava. Saan eniten kiksejä kentällä jonkun oikein hyvästä onnistumisesta, että ei ole pakko olla edes omaa. Vaan joku näyttävä suoritus, niin sen jälkeen on mukava tuuletella ja vähän riehuakin siellä kentällä. Mun unelma elämässä on päästä urheilijan niin pitkälle kuin vaan pystyy ja ehkä tällä hetkellä se kaikista suuri unelma on just voittaa Suomen mestaruus.